Työaika. Työaikalain mukaan kaikki työ on voitava tehdä työajalla. Työsopimuksen keskeisistä ehdoista käy ilmi, miten työaika on sovittu ja miten siitä maksetaan palkkaa. Yksinkertaisesti ajateltuna ajan voisi jakaa 3 kategoriaan: työaika, varallaolo ja vapaa-aika. Työaikalain mukaan työaika on työhön käytetty aika ja aika, jolloin työntekijä on velvollinen olemaan työntekopaikalla työnantajan käytettävissä. Työnantaja ilmoittaa sinulle tarpeestaan työvuoroluettelolla, josta käy ilmi, koska sinun pitää olla työpaikalla tekemässä työtehtäviä ja useimmilla aloilla myös koska vapaudut niistä. Työaikalain mukaan työvuoroluettelo on saatettava kirjallisesti työntekijöiden tietoon hyvissä ajoin viimeistään viikkoa ennen siinä tarkoitetun ajanjakson alkamista. Tämän jälkeen työvuoroluetteloa saa muuttaa vain, jos työntekijä siihen suostuu tai töiden järjestelyihin liittyvästä painavasta syystä. Työaikalain mukaan työnantaja ja työntekijä saavat sopia varallaolosta ja siitä maksettavasta korvauksesta. Varallaolon aikana työntekijän on oltava työnantajan tavoitettavissa niin, että hänet voidaan kutsua työhön. Monissa työehtosopimuksissa on sovittu varallaolosta ja siitä maksettavasta korvauksesta. Lisäksi on saatettu sopia kutsuajoista, eli missä ajassa pitää olla työpaikalla, jos kutsu käy. Mikäli työntekijä joutuu olemaan varallaolon työnantajan määräämässä paikassa, niin silloin se on kokonaisuudessaan työaikaa. Varallaolo ei saa haitata kohtuuttomasti työntekijän vapaa-aikaa. Vapaa-aikana työntekijä on vapaa kaikista työhön liittyvistä työtehtävistä. Mikäli töihin valmistautumiseen varattu työaika ei siihen riitä, niin siitä tulee keskustella työnantajan kanssa. Esimerkiksi omasta kunnosta, ravinnosta ja riittävästä levosta huolehtiminen on työntekijän vastuulla. Työnantajan on kuitenkin työvuorollista suunnittelulla annettava tähän työntekijälle hyvät mahdollisuudet.